Moikka, mun nimi on Johanna Välimäki. Mä oon myynyt Evelace alusasuja vuodesta 2010 asti, ja mä tykkään tästä työstä tosi paljon. Omasta mielestäni mä saan vaikuttaa ihmisten arkeen ihan jokapäiväisellä tasolla, koska ilman alusvaatteita ei pysty tekemään melkein mitään. Mä haluan alusvaatettaa ihmiset elämän kaikkiin tilanteisiin, töihin, harrastuksiin ja juhliin. Vuodesta 2016 alkaen mun on ollut alusvaateauto, ja sillä mä pystyn palvelemaan melkein missä vaan. Meillä on tuotteita naisten lisäksi lapsille 100 sentistä alkaen ja miehillä kokoon 60 asti. Meillä on laaja valikoima liivejä ja alushousuja ja niiden lisäksi on olo- ja yöasuja, uimapukuja, muotoilevia alusasuja, urheiluvaatteita ja sukkahousuja pitkillekin naisille. Ota yhteyttä ja tavataan. Ja jos sä järjestät oman Evelace-esittelyn, niin järjestäjänä saat 30% alennuksen parhaimmillaan 4 tuotteesta.